Ystävyys on arvokkaimpia asioita maailmassa. Sitä kannattaa arvostaa ja kunnioittaa. Ystäviä tarvitaan jakamaan elämään liittyviä iloja sekä suruja. Kaveri, johon luotat 100%, joka saa sinut nauramaan ja jonka kanssa voit olla täysin oma itsesi, on varmasti hyvä ystävä. Kaveri, joka kohtelee sinua kurjasti ja jonka takia joudut usein ongelmiin, ei ainakaan vaikuta kovin hyvältä ystävältä. On kuitenkin normaalia, että myös hyvien ystävien kesken tulee riitoja, ja usein ne aiheuttavatkin paljon huolta ja pahaa mieltä. Riidat ei kuitenkaan ole vaarallisia. Merkityksellisintä on se, että riidat saadaan sovittua. Ystävyyttä on myös hyvin erilaista. Voi olla koulukavereita, lapsuusajan ystäviä, mökkikavereita, loma- tai nettituttuja. Joitain kavereita nähdään päivittäin, joitain vain muutaman kerran vuodessa, ja esimerkiksi nettituttuja ei välttämättä koskaan. Silti jokainen hyvä ystävä on yhtä tärkeä ja tarpeellinen. Ystäväpiirissäsi voi tapahtua myös muutoksia ja kaverit voivat vaihtua. Toisinaan ystävyys saattaa loppua kokonaan ja se tuntuu pahalta. Koulun vaihtaminen, harrastuksen lopettaminen tai uuden aloittaminen ovat tilanteita, joissa muutoksia ystävyyssuhteissa syntyy. Uusien ystävien saaminen ei kuitenkaan ole aina helppoa. Jotta uusia ystäviä mahdollisesti löytyisi, tulee myös itse aktivoitua. Vaikka kuulostaakin oudolta, niin kavereita voi myös lähteä etsimään. Uuden harrastuksen tai mielenkiinnon kohteiden kautta voi löytää samankaltaisia tyyppejä. Myös netistä voi löytää kavereita tai harrastusporukoita, kenen kanssa juttu luistaa. Jos koet olosi yksinäiseksi tai sinulla on murheita, niin kannattaa aina kertoa niistä myös aikuiselle. Toisinaan myös huoli ystävän tilanteesta voi kasvaa niin suureksi, ettei tiedä enää mitä tehdä. Huolia ja murheita ei tarvitse kantaa yksin, vaan apua on aina saatavilla.